Tervehdys, armaat rakkaat kanssakulkijat. Täältä saunan nurkasta taas, mä oon Johanna Nurmimaa. Periaatteessa mähän oon kesälomalla, mutta tähän menee just näin, että kun ohjaus tulee, niin minähän sitten tulen tänne saunan nurkkaan kuulemaan, mitä annetaan. Ja sydämestäni haluan sen teille, rakkaat seuraajat, teidän kanssanne jakaa. Ja vielä tähän alkuun sanon sen, että jos joku on jäänyt vaille tai joku teistä, joka haluaisi saada sen 19. elokuuta päälläkäneen henkisyyden ilon ja valon päivän niin kuin infokirjeen, niin sanottu heimotapaaminen, niin laittakaa mulle Messengeriin toive, että haluatte sen infokirjeen ja sähköpostiosoite. Tai sitten laitatte sähköpostiin sen toiveen ja mä jaan tämän myös YouTubessa tämän klipin, niin YouTubessa mä laitan siihen klipin yhteyteen mun sähköpostiosoitteen, mihin voi laittaa viestiä sitten, että haluaisin saada infokirjeen. Mutta nyt tähän aiheeseen. Mulle annettiin jälleen kerran muistutus siitä, että olisi hyvä puhua tästä valoon kytkeytymisestä. Ja mä ajattelin siitä puhua muutaman sanan ja tehdä hyvin, hyvin pienen yksinkertaisen meditaation, jota te voitte itse lähteä laajentamaan ja tekemään siitä itsenne näköisen, itsellenne toimivan meditaation. Kun mun elämässä oli tosi, tosi haastava vaihe, mä olin täynnä niin kuin huolia ja stressiä ja koin semmoista suurta näköalattomuutta, niin mä lähdin tekemään joka aamu tätä valomeditaatiota ja voin sanoa, että se muutti mun elämän. Ja mä olin silloin niin väsynyt, että mä en pystynyt mihinkään muuhun kuin sitoutumaan siihen, että mä teen sen valon ja mä visualisoin sen valon ja mä uskon siihen valoon. Aina mä en edes uskonut siihen valoon, kun mä olin niin väsynyt, mutta mä visualisoin sen ja mä sitouduin tekemään sitä. Välillä joudun tekemään monta kertaa päivässä. Ja se 1-2 putsas muutti mun elämää ja se muutti myös mun läheisten elämää. Siinä tapahtui pieni ihme. Ja kun ajatellaan, että me ollaan valo-olentoja kaikki, meissä on valtava valoenergian määrä, joka on valtavan voimallinen parantumisen työkalu. Mutta silloin kun esimerkiksi meillä on paljon kipua tai meillä on tunteita, ahdistavia tunteita, jotka liittyy usein haastaviin elämäntilanteisiin, niin käy niin, että me ikään kuin helposti käperrytään siihen kipuun. Se kipu ikään kuin nielaisee meidän huomion tai ne huolet ja ahdistavat tunteet tai vaikeat ihmissuhteet, niin huoli lapsista niin ne nielee meidän huomion. Ja silloin käy se, että me niinku käperrytään niihin tai sitten saattaa käydä niin, että me torjutaan ne. Me torjutaan se kipu, me torjutaan ne niiden vaikeiden tunteiden kohtaaminen. Ja molemmissa tapauksissa käy helposti se, että me unohdetaan se oma valo. Koska ne niin paljon vaikeammalta tuntuvat asiat vie meidän huomioon. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että vaikeistakin tilanteista huolimatta on äärimmäisen tärkeää kytkeytyä siihen valoon. Ja tästä mulle on mun henkioppaat monta kertaa sanonut, että rakas Johanna, laita se töpseli seinään. Musta se on niin ihana vertauskuva. Että kyllä he on täällä auttamassa ja kyllä se oma sielun valo meissä tekee työtä. Meidän keholla on luontainen tarve voida paremmin ja hyvin. Mutta et jos me ei kytkeydytä siihen, niin on vaikea asioiden tapahtua niin, että me uskotaan se itse. Mutta armaat, ihan lyhyt, kun nämä videoklipit ei voi olla kauhean pitkiä, mä en saa ladattua. Mä teen tämän valomeditaation tämän tyyppisen joka aamu, kun mä oon vielä niinku rentoutuneessa tilassa, niin mun on helpompi lähteä tätä tekemään. Ja mä ohjaan teidät tähän pieneen meditaatioon ja tässä tehdään myös semmoinen pieni kohta, että me valoenergialla hoidetaan ja eheytetään meidän ihmissuhteita. Mut nyt, jos haluatte lähteä mukaan, tämä toimii myös energiahoitona rakkaat teille. Niin jos haluatte lähteä mukaan, niin ottakaa itsellenne pieni nyt
rauhallinen hetki. Tai sitten teette tämän tyyppisesti itse omalla ajallanne tämän meditaation, jos ne sanoi. Pieni hiljentyminen ensin. Ja käännetään katse ikään kuin itseen sisäänpäin. Ja vie nyt huomio omaan hengitykseesi. Ja tiedosta se liike, minkä se hengitys kehossasi tekee. Ja nyt yhdistä siihen tiedostava ajatus, että se hengitys on valoa. Pienenäkin, hentona tai voimakkaana, se on valoa. Se on sitä ehtymätöntä elämän voimaa, mikä teissä on, vaikka elämä olisi kuinka haasteellista. Ja kun yhdistät mielesi myös tähän hengitykseen, muistat sen, että valo on sinussa. Suurempana tai pienempänä, se on sinussa ja mikään elämän kokemus ei saa sitä valoa sinulta otettua pois. Ja anna sen hengityksen nyt vähitellen voimaantua, laajentua. Niin, että tiedostat, että hengität valoa. Valo sinussa hengittää. Voit luoda mielikuvan siitä, että se on kirkasta valoa, se hengitys, joka sussa kulkee. Ja voit sanoa mielessäsi tai ääneen, minun hengitykseni on valoa. Kaikki minussa on valoa. Minun soluni ovat täynnä valoa. Hoitavaa, parantavaa valoa. Minun mieleni on valoa. Puhdasta kirkasta valoa. Minun tunteeni ovat valoa. Puhdasta kirkasta valoa. Kaikki minun elämän kokemukseni ovat valoa. Puhdasta kirkasta valoa. Sillä vaikka kokemukset olisivat millaisia hyvänsä, sinä olet valoa. Kokemukset ovat vain kokemuksia. Sinä olet valoa. Ja nyt voit mielessäsi ikään kuin kuvitella jonkun henkilön eteesi. Se voi olla haastava ihmissuhde tai joku hyvin rakas, läheinen ihminen.
Kuvittele hänet eteesi. Ja sano mielessäsi sen henkilön nimi. Ja sitä ennen sano, minä olen valoa. Ja sano tuolle henkilölle, joka on kuviteltuna eteesi, sinä olet valoa, puhdasta kirkasta valoa. Sillä vaikeat ihmissuhteet, ne henkilöt, jotka ovat kohdelleet meitä esimerkiksi kaltoin, he ovat vain unohtaneet sen, että he ovat valoa. Ja niin sanotusti monesti sanotaan, että he toimivat pimeydestä ja omista varjoista käsin, koska he ovat unohtaneet sen, että he ovat valoa. Ja kun sulla on tämä henkilö siinä edessä, sano, kaikki välillämme on valoa. Kaikki yhteiset muistomme ovat valoa. Kaikki yhteiset kokemuksemme ovat valoa. Ja kaikki niihin liittyvät tunteet ovat valoa. Ja tämä toisen henkilön ja oman itsen välisen suhteen valottaminen saattaa nostaa tunteita pintaan. Mutta anna niiden tulla. Ne voi olla suurta rakkauden tunnetta tai jotain muuta. Koska jotta ne tunteet pääsevät sulautumaan valoksi, niiden pitää tulla näkyviksi. Niillä on lupa. Niillä pitää olla lupa ilmentää. Ja tätä toisen ihmissuhteiden valottamisharjoitusta voit tehdä ihan minkä vaan ihmisen ja asian tai muiston tai tapahtuman kanssa. Voi tulla joku kipeä muisto, niin siihen muistoon ei sun tarvitse sukeltaa niihin haavoihin, jos se on vielä semmoinen hyvin hyvin kipeä asia, mutta sä voit valottaa sen. Tämä muisto on valoa. Kaikki tähän muistoon liittyvät kokemukset ja tunteet ja ihmiset ovat valoa. Tavallaan sä voit pitää itsesi sen asian ulkopuolella ja valottaa sitä. Se on turvallista ja mä voin vakuuttaa, että se kannattaa. Ja näin. Tämä oli tämmöinen pieni pikameditaatio, mutta ehkä tämä antaa teille nyt vähän semmoista vinkkiä, että miten tätä valoa, valoenergiaa kannattaa elämässä hyödyntää ja miten tärkeää sen muistaminen on. Rakkaat armaat, mä toivon, että suurin joukoin luodaan valon ja ilon tapahtuma pälkäneelle. Ja rakkaat, mitä valoisinta kesää teille toivotan. Nähdään taas. Moi moi.